Moikka Olga, tervetuloa haastatteluun. Moikka. Sä lupasit, että mä saan kysyä sulta, mitä mua huvittaa muutamasta teemasta. Joo, ihan olisi kauhean kiinnostavaa ensin tietää pikkasen sun taustasta, eli niin kuin mistä sä tuut ja mitä sä teet. Varmaan me puhutaan nyt vähän niin kuin työstä ja sitten koulutuksesta. Mä luulen, että se kiinnostaa aika monia. No mä oon Latviasta kotoisin, muutin Suomeen vuonna 2005. Oi, sä oot ollut niin pitkään. Joo, okay. Noin 16 vuotta sitten. Joo, sä oot ollut tosi kauan jo. Mikä sut toi Suomeen? Tutustuin hienon, ihanan miehen ja muutin hänen perään. Ja sitten perustin perheen ja sitä kautta, että jäin Suomeen. Joo. Eli sä oot ollut sitten aika nuori vielä sit siinä vaiheessa, kun sä oot lähtenyt, niin sulla on enemmän oikeastaan sit opiskelu- ja työhistoriaa täällä Suomessa, eikö niin? Joo, näin on. Joo. No voisit sä vähän kertoa siitä, että minkälainen tie tai polku sulla täällä on ollut? No se on ollut vaihtelevaa, että siinä alkuvaiheessa monta vuotta on ollut sitten kotona, mutta samanaikaisesti opiskelin jatkuvasti suomen kieltä, joten ei niinkään, että koko aika olisi vain oman perheen jotenkin keskuudessa. Että kyllä mä näitä ihmisiä näen ja yritin kouluttautua Suomen tarpeisiin ja integroitua ja tutustua paikallisen kulttuuriin ja just tämmöistä, että mitä tavallaan niin. Varmasti kaikki tekee, että muuttuessaan tänne. No mikä sua niin kuin auttoi siinä? Missä sä opiskelit Suomeen ja sitten niin kuin mistä sä löysit niitä kontakteja? Aika monet sanoo, että on vaikea löytää kontakteja. No kontakteja ehkä edelleen on vaikeaa. Se tulee ajallaan, heti, että siihen... Se on pitkä ja vaikea prosessi, että pitäisi tutustua yhteen ja sitten sitä kautta toiseen ja sitten se menee, että pikkuhiljaa sä tutustut ihmisiin ja verkostoidut ja näin edespäin poispäin. Ja eli se ei tapahtu päivässä. Niin, juuri niin. Edelleen, että jossain mielessä mulla on aika paljon niitä yhteyksiä, että moneen paikkaan, mutta toisessa mielessä, esimerkiksi ammattilisessa, ei niitä niinkaan, siitä ei ole vielä riittävästi, että tarvitsen apua ja tsempeä. Ja edelleen. Että Joo, ja se on se, että kun löytyisi se viisasten kivi, että mikä se on se keino, millä niin kuin meidän suomalaisten keskuudessa verkostoituu kaikista parhaiten, niin kerro heti, koska se on niin kuin mä luulen, että se on kaikilla se ongelma, koska eihän me suomalaiset olla sellaisia, että me tullaan koputtamaan sun ovelle, että hei, mä haluaisin verkostoitua sun kanssa. No mä veikan, että ehkä ei missä kulttuurissa semmoista ole, että puhutaan suomalaisista, että ne on kylmiä ja siitä ja näin. Mutta ei välttämättä se pitää paikansa, että olet ehkä vähemmän impulsiivisia ja sitä myötä, ettei hypää ihmisen kimpun, että ystävöitytään. Että ei semmoista, joo, olette erittäin varovaisia monen suhteen, mutta en sanoisi, että suomalaiset eivät halua kenenkään tutustua. Joo. Mä oon ihan samaa mieltä, mutta se, että koska juurikin se ehkä, me ollaan vaan totuttu, että me ei olla niin, että se kontrolli on aika tiukka siinä, että ei niin kuin, että me suojellaan ehkä sitten niitä toisia ihmisiä, että jos ne haluaakin olla rauhassa, niin me ei sitten niin kuin yleensä mennä helposti niihin. Joo. Mutta työelämässä niin sehän olisi tosi tärkeä taito, että niin kuin me suomalaiset ja sitten myös ne, jotka tulee tänne jostakin toisesta maasta, niin jollain tavalla me saatais sitä verkostoitumista enemmän. Ja siinä kaikki semmoiset hyvät ideat on kyllä tervetulleita. Ja sä oot mun ymmärtääkseni, niin sä oot kiinnostunutkin olemaan semmoisena niin kuin välittäjäihmisenä, että onko sulla kokemuksia semmoisesta?
No siis en sanoisi, että mä oon hirveästi kiinnostunut. Se jotenkin, että okay. kulkee mun arjessa. Et niin. Se en välttämättä, että mä oon tarkoituksenmukaisesti hakeudun siihen ja haluan auta ihmisiä. Mutta niin. se jotenkin, että itsestään tulee se juttu, että se jotenkin, en minä tartu siihen, mutta se tartu minuun ja sitten mä menen virran mukaan ja yritän tukea auttaa, että mun mahdollisuuksien että mukaan. Mm, joo. No, sä oot opiskellut Suomessa, sä oot ainakin opiskellut ammattikorkeakoulussa, oot sä opiskellut niin kuin muuallakin? No, ammattikoulussa. Mutta joo. Sekä ammattikoulussa että korkeakoulussa, että kyllä mä sama ala opiskellut. Okei. Okay, sitä mielessä ei mitään muutosta, radikaalista muutosta tapahtunut, joten. Joo, joo. Eli onko sä tradenomi? Mä nyt viime vuoden joulukuusta valmistun tradenomi. Joo, okei, okay, joo, onneksi olkoon viime vuoden joulukuusta. Varmaan ollaan nähty kyllä sen jälkeen. Mun poika opiskelee myös tradenomiksi tällä hetkellä. Aivan vielä. Joo, hän on myös. Niitä kyllä tarvitaan. Nyt joo. Varsinkin taloushallinnon alalla, että nyt on pulaa tradenomia. Joo, mutta hei, kerro, minkälaista se opiskelu on, että nyt sä sanoitkin tuossa ennen kuin aloitettiin videointi, että sä et pysty vertailemaan, että onko se erilaista Latviassa ja Suomessa, mutta mitä sä niin kuin ajattelet, että minkälainen käsitys sulla on opiskelusta täällä? Niin, kun sanoinkin, että joo, mun ensinnäkin on vaikea vertailla, kun opiskelen Latviassa vain ammattikoulussa ja silloin opiskelen puhuttavan muotoilun alalla, joten se on ihan eri sitä. Siis onko se jopa vaatesuunnittelua vai? Joo, niin kuin? Joo. Ai jaa, okei. Tämmöistä, että se ei todellakaan lähelläkään sitten taloushallintoa ja siinä tehtiin täysin erilaisia asioita, mitä tässä Suomessa, että mä kävin ja tein opiskelun puiteissa, joten siinä mielessä mä en mitenkään pysty vertailemaan. Se just se motsikan väki on täysin erilainen siitä taloushallinnon väestä, joten ne ei ole verratettavissa ollenkaan. Joo, mutta se toisaalta on sulla on kokemus niin kuin kahdesta hyvin erilaisesta opiskelukulttuurista. Joo, näin se on. Muotoilu ja sitten toi. Sitten kans, jos multa kysyy, että joku vähän nuorempi, että niin on vaikea sanoa, että miten se tulee olemaan tai miltä se tuntuu, että kumminkin mä jo aikuisena aloin opiskelut Suomessa. Ja kyllä heti pystytty huomata, että me ollaan erilaisia. Että kun mä opiskelen 20 kanssa ja mä oon reilu 35, ja, joten siinä mielessä oli paljon eroa iässä, mutta ei tavassa opiskella. Tai, tavassa ajatella kans oli eroja, mutta se johtui siitä, että mä ihmistyypiltään on erilainen. Esimerkiksi kaiken muiden nähden, että mä olen tämmöinen harvinaisempi vähän tyyppi, että se ilmenee jos kans opiskelun yhteydessä silloin, kun testattiin itseämme. Ja jo mä tiesin, että mä olen erilainen, mutta että mä en paljon, että se kyllä ilmenee vasta on opiskelussa. Joo. Oliko teidän ryhmissä sekä suomalaisia että sitten maahanmuuttajataustaisia? Joo, meillä on ollut reilu 5 ulkomaalaista, tai 5, mutta siinä luvassa, että pyöritään. Ja sitten kaikki muut oli suomalaiset, kun se oli kumminkin suomenkielinen toteutus. Ja päivätutus, joten siinä oli kaikki suomalaiset nuoret. Joo. Tuleeko sulle mieleen jotain sellaista, että minkälaista tukea tarvisi
jos sä et ole niin kuin tottunut suomalaiseen oppimiskulttuuriin, tai sitten niin kuin tietysti ne teematkin voi olla sellaisia, että oliko siinä jotain, että mihin niin kuin tarvisi erityistä tukea, vai menikö se ihan luontevasti sillä tavalla, että kaikille oli yhtä helppo ja tasavertainen oppia? Voi olla vaikea kysymys. On se vaikea kysymys. Kumminkin se on täysin ihmisistä riippuu, että miten se tulee olemaan. Et mulle se oli helppo. Ja mulla kans oli entuudestaan työkokemusta alalta. Joo. Periaatteessa ei niinkään opiskellut, että mä oon hyödyntänyt mun entisen kokemuksen täysillä siellä. Joo. Sitten ne kaikki muut olleet siellä, ulkomaalaiset. Mm. Jotkut joutuivat vähemmän koville, jotkut enemmän. Se vähän riippuu taustasta, sen henkilön taustasta, sitten entisen koulutuksen tasosta. Että miten, muutenkin, että miten me lähestytään asioita ja käsitellään asioita ja vastaanotetaan asioita. Joten se on niin yksilöllinen asia, että sitä ei voi mihinkään verrata. Ja toki, että kukin tarvitsee omaa varmasti apua. Joo, eli semmoinen, että ei voi... jotenkin nyt yleistä, että olisi hyvä tehdä näin. Tai hakee just tämmöistä apua. Että hyvin yksilöllistä asiaa, yksilöllinen asia. Eli silloin sitä apua on vähän niin kuin vaikea myöskin tarjota, että jos tulisi joku sellainen tietty, mitä sitten niin kuin tarjotaan, niin se ei välttämättä niin kuin sovi vaikka sulle tai jollekin toiselle. No miten sä itse, kaikilla on varmasti opiskelussa haasteita, ja varsinkin jos sulla oli perhe ja sitten sulla on ollut niin kuin muitakin asioita siinä opiskelun aikana, niin miten sä selvisit sun haasteista? Mikä on se taikakeino? Niin mä tein sen, mutta mä olin jo siinä partalla, että ajattelin, että pitäisikö mun nyt keskeytyä opiskeluun, että mihin mun pitäisi nyt oikeasti keskittyä enemmän oman perheeseen, oman opiskeluun, uran luomiseen vai mihin, että niin paljon asioita oli tekeillä, että yhtään aikaan oli vaikea keskittyä, ja oli erittäin kuormittavaa ja haastavaa. Ei se yhtään yksinkertaista ole, varsinkin kun puhutaan jo aikuisena opiskelemisesta. Kyllä. Aikuisella on aina enemmän niitä muuttujia siinä. Joo. Ei voi tulla kotiin syömään äidin lihakeittoa, vaan täytyy hoitaa. Todellakaan, joo. Omia haasteita siinä on. Et pitäis, ja toki, että kaiken lisäksi et, sen haasteen tason nostaa se, että ollaan ulkomaalaisia. Eli just se kieli muri, että et onko se riittävästi, että kommunikoidakseen et sujuvasti. Onko se riittävä ymmärtääkseen, että kaiken täysimääräisesti tai että asiayhteyden tai jotain. Et se kans oli erittäin kuormittava monelle. Onneksi mun suomen kielen taso oli jo siinä hetkessä jo niin kehittynyt, että ei niinkaan ollut kielellisiä ongelmia. Ylipäätään en voi sanoa, että mä olin silloin joutunut johonkin ongelmiin. Se oli erittäin miellyttävä. Joo. Erittäin positiivinen kokemus. Se oli jo kieltämättä erittäin raskasta, mutta silti aika positiivinen kokemus. Joo, kyllähän se aina sitten, kun voittaa ne haasteet, niin siitä tulee semmoinen se antaa sulle energiaa jatkaa ja uskoa itseensä, mutta että kyllä ihan varmasti kaikilla niin kantaväestöllä kuin sitten tänne muualta tulleilla, niin on niitä
omia haasteitansa, mutta mitä sä antaisit neuvoja, jos joku aloittaa nyt esimerkiksi ammattikorkeakouluopinnot, niin minkälaisia neuvoja sä antaisit niille nyt aloittaville ja minkälaisia neuvoja sä antaisit heidän opettajille? Aha. Eikä tarvi nyt muistaa, tai niinku, että jos tulee vaan jotain mieleen, niin... No, maahanmuuteista että tuli mieleen se, että olen huomannut sen opiskelun yhteydessä, että monet tavallaan yrittää omaa tavallaan totuutta ajatakaan, että pitäisi toimia näin. Ja se on yksinpuolista, että näin pitäisi toimia. Että pitäisi ulkomaalaisena, ei välttämättä se vain johtu vain siitä ulkomaalaisuudesta, mutta se on se ihmissyys, että ollaan ihmisen tämmöisen, että luetaan asioita liian yksinpuolisesti ja yritän niitä järjestää, että tolle, että joustavuus kaikissa, että pitäisi olla avoin. Että joo, oma kulttuuri on tärkeä, mutta pitäisi olla avoin muille kulttuurille. Et yleensä sanotaan, että suomalaiset eivät halua ystävyytyä ulkomaalaisen, mutta mä näen tämmöisiä tapauksia, että itse ulkomaalainen ei tee mitä askelta, sitä kohtaan, että jokin tavallaan tapahtuisi. Ja että molemmin puolin täytyy tulla vastaan. Vastaan, joo. Että odotetaan, että kunhan jokin tapahtuu. Ei mikä tapahdu ilman mitään. Että pitäisi tavallaan tehdä kans jo sen eteen töitä. Että pitäisi yrittää ystävöityä, että kans rohkea, mutta ei siinä mielessä, ei liian rohkea. Niin, luoda mahdollisuuksia sille. Joo, luoda mahdollisuuksia sille ja olla avoin ja avoin mielinen. Ei tolleen, että ennakkoluulujen pohjalta lähdetään, että rakentamaan jotain suhteita, ei tolleen. Joo. Mitäs opettajat sitten voisi tehdä, opettajat tai ohjaajat? Vaikea sanoa, että mulla ei koskaan ollut opettajan kanssa mitään ongelmaa, erittäin paljon joustettu, että mun kohdalla vain sen takia, että mä oon ulkomaalainen. Että jopa pakko sanoa, että jossain kohtaa jopa vähän käytin hyväksi sen, vaikka ei ollut tarvetta, mutta tiesin, että just siinä mä pystyn joustamaan ja käytön valtikorttina, ja mä käytin sen silloin. Niin. No pitäisikö sun mielestä opettajien olla tiukempia? No kyllä ne on ollut riittävästi tiukempia. Oikeissa asioissa? Joo. Okay. Erittäin ammatillisia voisi olla ehkä paras sana. Ammatillisia. Erittäin ammatillisia opettaja on ollut, että en voi sanoa mitään. Joskus jo ei tultu vastaan, mutta sitten kun olin vähän riittävästi sinikas ja yritin saada vähän lävitse mun ajama asia, niin sitten muutaman perustelun, siis aiheellisen perustelun jälkeen, kyllä opettajat alkavatkin joustaa ja antaa periksi. Et vain kerran ei ole joustettu mun kohdalla, mutta sitten ei kenenkään mun kohdalla. Et se ei ollut siitä johtuvaa, että mä olin ulkomaalainen, niin mun kohdalla ei jousteta ollenkaan. Niin. Joo, no, mutta toi kuulostaa hyvältä, koska mä oon kuullut aika paljon myöskin sitä, että ei niinku huomioida sitä kulttuuritaustaa, että onhan se raskasta, kun sä teet koulua koko ajan vieraalla kielellä. Näin, se on erittäin haastava, koska sä joudut tavallaan tekemään niin sanotusti kahdella kielellä. No, sitä ei tapahdu käytännössä ja fyysisesti, mutta me ajatellaan omalla kielellä,
mutta opiskellaan toisella ja meidän pitäisi ikään kuin kaikki kuultu, luettu ja kaikki niin, mitä tapahtuu ympärillään, omaksua omalla kielellä ensin ja niin, sitten niin, kyllä. Toisella kielellä. Että se on tuplatyötä jatkuvasti tehdään. Joo. Opettajana, jos mä olisin opettaja, en minäkään varmasti pystyisi jotenkin huomioida, että kaikkia kulttuurieroja. Et mun tehtävä vain opettaa ainetta, eikä huomioida kaikki. Sitten sen, kenellä on haasteita jossain asiassa. Mm. Tai hän näkisi, että hänen, sen henkilön pitäisi itse ilmaista, että mitkä ovat hänen tarpeensa. En minäkään tiedä, jopa en ole opettaja, mutta esimerkiksi minulla on 2 lasta, ja mä tiedän vain omien lasten kohdalla, että mitä tarpeita heillä on. Joo, joo, ja eihän se... Lasten, jos hän tulee täysin mulle tuntemattomana, en minä tiedä, miten mä lähestyn häntä, vaikka hän olisi täysin samasta kulttuurista. Niin, ehkä se on niin kuin niin päin, että ei ole mahdollistakaan ihan kaikkien toiveisiin vastata, mutta se, että niin kuin hyödyntää sen potentiaalin, mitä siellä niin kuin on. Et sehän on niin kuin paras tilanne, että siellä niin kuin kaikki yltää vähän niin kuin parempiin tuloksiin kuin mitä sitten ilman sitä ryhmää ja ilman sitä ohjausta tai opetusta. Et se, että siellä niin kuin olisi mahdollista tuoda se niin kuin oma paras itsensä. No, mikäli tavallaan esitetään toiveita ja nostetaan puheeksi, että tässä olisi tavallaan tämmöinen ongelma, että en ymmärrä tai että ennakkoon ei voi tietää, että mitä toisella tarpeita, että hänen pitäisi esittää ne, että opettaja pystyisi vastaamaan niitä. Et on resursseja, uskon, että on resursseja. Koska niin, jos ne vaan tulee ilmi, että se opettaja tietää. Joo, niistä pitäisi antaa ilmi. Joo. No, sä oot nyt tällä hetkellä työelämässä ollut jo jonkun aikaa, ja oliko se minkälainen prosessi päästä sinne työelämään, että sulla oli varmaan niinku harjoitteluja ja muuta, niin mitkä asiat siinä työllistymisvaiheessa oli sellaisia, jotka vei sua eteenpäin ja mahdollisti sen, että olet nyt saanut työpaikan ja oot siinä ammatissa myös, mitä sä oot opiskellut? Korkeakoulussa opiskelun jälkeen en mä käynyt enää työharjoittelussa eikä sen yhteydessäkään. Joo. Että mä hyväksyin mun entistä kokemusta, että kun mulla oli alalta jo suomalainen kokemus, joten mun ei tarvinnut käydä enää työharjoittelussa. Ja sitten silloin, kun mä en vielä valmistunut, mutta tullut työtarjous, että mä määräaikaisista töistä ja mä hyväksyin sen. Ja siitä se lähtee ja sitten tulee toinen työtarjous ja mä vaihdoin sitten toisen yritykseen. Joo. Ja nyt tällä viikolla, siis viimeisen kuukauden aikana mä sain 3 vielä työtarjousta. Okei. Okay. Joten niitä on rupeaa olemaan niin paljon, että mä en edes tiedä, että minkä valitsen, mutta todennäköisesti pysyn missä olen. Parhaillaan niin mä viihdyn siinä, että en mä varmasti edes... Eli ilmeisesti sun alalla on tällä hetkellä aika kivasti työmahdollisuuksia. Minusta aina on ollut plus se, että oma tavallaan kirjanpitäjän kanta, että se vanhenee kovaa vauhtia. Ja usein ei kouluttautu näin nopeasti. Tai okay. et niitä oikeasti pulaa. Joo. No miten sä näet tällä hetkellä? Aika paljon puhutaan siitä, että työyhteisöjen pitäisi muuttua sillä tavalla, että sinne olisi niinku mahdollista
tulla esimerkiksi, vaikka ei vielä osaisi ihan hirveän hyvin suomea, ei niin hyvin kuin sinä, tai sitten, että ei tunne vielä hyvin suomalaista kulttuuria, niin mitä sä ajattelet, että miten työyhteisöjen, tai mitä ne työyhteisöt voisi tehdä, että ne ottaisi paremmin vastaan sinne uusia työntekijöitä, että se olisi niin kuin oikeasti houkuttelevaa, että nyt suakin on pyydetty 3 paikkaa. Joo, mutta siinä on se, että mä oon aktiivinen LinkedInissä ja LinkedInin kautta tulee. Okay. Ja ne on tota headhunterit. Headhuntereita ei ole yhtään ennakkoluuloisia. Ne etsi sun osaamisen perusteella. Okay. Silloin kun me mennään varsinaisen työhaastatteluun, niin siinä ilmenee ne ongelmat ja näkyy ilmeistä, että okei, et ole hyväksytty tänne. Että se kyllä näkyy, että edelleen työpaikalla, työpaikan työyhteisössä, että siinä ehkä paljon parantamista ja kehittämistä. Että jopa siinä, missä mä nyt olen töissä, sehän on valtavan iso organisaatio, mutta siinä ei niinkään paljon ulkomaalaisia. Joo. Se kyllä ihmetyttiin mua, että pitkään, että miten näin päässyt käymään. Kumminkin on resursseja ja on tarvetta koko ajan uusille työvoimille. Joo, ei oteta ulkomaalaisia. Joo, okei. Okay. Siellä... On siinä muutama, mutta ei ole niin paljon kuin olisi toivottu, että niin, olisi eli... mahdollisuus. Joo, on. Eli sä oot tehnyt vähän pioneerityötä siellä. Yrityksessä. Eikö, sinä on ollut jo muitakin. Okei, okay, joo. Mutta kirjanpitäjänä, että mä oon ensimmäinen siellä, semmoinen täysin ulkomaalainen. Siinä on muita äidinkielekseen venäjä puhuvia. Tuleeko sulle mieleen mitään, että mitä voisi tälleen niin kuin ulkopuolisena tehdä, että se työelämä muuttuisi vähän enemmän vastaanottavaiseksi? Näkisin, että lainsäädäntö, että olisi yksi se pakokeino, että millä voitaisiin tavallaan ratkaista ongelma. Niin. Että lainsäädäntö sitten pakottaa, velvoittaa sen tekemään. Se yksi ratkaisu voisi olla sille. Ja toinen, mikä on pitkän tähtäimen tavallaan toimi, niin se pitäisi just kasvata yhteisössä. Että suomalaisessa yhteisössä, että sitä ymmärrystä ja miksi sitä tarvitaan, mitä maahanmuuttoa tarvitaan, miksi näin paljon tulee tänne ihmisiä. Koska arjessa sehän näkyy, että tavallisen ihmisen tavallaan mielessä se näkyy, että ja silmin se näytä siltä, että kaikki muuta tänne. Ja vain ollakseen täällä. Ei kukaan tavallaan kerto niitä syitä, että miksi, että kuinka paljon maahan ulkomaalaista työvoimaa tarvitaan Suomessa. Ja miksi näin paljon tarvitaan. Että ei vain turhaan oteta tänne ulkomaalaisia. Niin, kyllähän sitä keskustelua aika paljon on, mutta jotenkin tuntuu siltä, että se, ne, jotka on jo sitä mieltä, niin se tavoittaa ne, mutta sitten taas se niin kuin vastapuoli ei ehkä, ehkä sitten, jotka on eri mieltä, niin ei ehkä sitten, ja kun ei se ole edes mielipidekysymys, vaan siinä on niin kuin faktoja. Joo. Mutta ehkä me tarvitaan 10 vuotta, 20 vuotta, en tiedä mikä on se sellainen ajankohta, että milloin meidän yhteiskunta, ei vain työelämä, vaan niin kuin koko yhteiskunta on aidosti. Niin, siinä pitäisi olla, meidän pitäisi käydä sukupolven muutoksen. Siis vaihdoksen. Että sukupolvi vaihtuu, niin kaikki asiat sitten ne muutu toisenlaiseksi. Joo, ja kyllä se näkee.
Joo. Sen näkee nyt jo hyvin nuorissa, että kun he on niinku tottunut siihen, että jo koulussa on erilaisia oppilaita, niin se on niinku hirveän helppo tai niinku luonnollista. Esimerkiksi mun lapsille, niin heillä on tosi paljon kavereita eri kulttuureista, mutta he on jo sitä seuraavaa sukupolvea, että se on varmaan ihan totta. Mä en näe niitä mahdollisuuksia just, että tavallaan, että nykyisessä että maailmassa, että jotakin muutuisi ja me saadaan parannusta. Just, että nimenomaan kun se sukupolvi siis vaihtuu, niin se tulee, koska se on luonnollista ihmiselle, ei mitään asenteita tämmöisiä vastaisia, et, niin se on ratkaistu itsestään, se on niin. No, mä kysyn vielä yhden kysymyksen, sitten päätetään haastatteluun, mutta onko joku sellainen asia, mistä sä oot erityisen niin kun iloinen ihan yleensä elämässä? No, itse asiassa mä oon kiitollinen siitä, että mä asun Suomessa ja mulla on mahdollisuuksia opiskella ilmaiseksi ja kasvattaa mun lapset turvassa ja kyllä mä oon aika, se on sidoksissa täysin Suomeen. Joo, ja sulla on kuitenkin. Mä oon kiitollinen, että ensinnäkin kun mulla ei mitään tällaista vertailupohjaa muista maista. Joo. Tai joo, mä oon syntynyt Latviassa, mutta silloin mä olin eri ihminen, mä olin nuori lapsi. Ei mulla ollut huolenaihetta silloin, mitkä nyt on että arjessa, joten se on ihan kaksi eri ihmistä silloin ja nyt. Mä oon kiitollinen, että mä oon täällä. Et joskus tuli mieleen tämmöiset ajatukset, että no, mitäs jos mä nyt asuisin Latviassa, että miten mä olisin parjana siellä. Et vaikea sanoa, voisi olla paremmin, voisi olla huonommin, ei tiedetä, kun en asu siellä. Niin, nyt on elämä mennyt näin päin. Joo. Haluatko vielä sanoa jotakin kuulijoille tai kuka katsoo tätä videoa vai? No, kun on tilaisuus, että aina haluan sen sanoa, että kun suomalaisista, että tiedetään, että paljon ja puhutaan siitä, että suomalaiset sitä ja jotkut asiat kyllä pitää paikansa, mutta jotkut asiat eivät tavallaan sillä ulkomaalaisuudella vähän monipuloida, että meillä on ulkomaalaisia ja toi hyväksy mua, että koska mä oon ulkomaalainen. Mutta aika usein unohdetaan se, että me käytetään sillä lailla, että meitä ei hyväksytä. Pitäisi katsoa puolin ja toisin, että miten me kohtellaan ihmisiä, että miksi se ei niinkaan, että siitä kiinni, että ollaan ulkomaalaisia tai suomalaisia. Että se on siitä kiinni vain omasta käytäytymisestä ja omasta kohtelusta. Että miten sä kohtelet toista, kenen kanssa olet tekemisissä. Ja usein että sain kuulla, että hän on rasistinen ja sitä ja hän ei tykkää ulkomaalaisia, mutta silloin kun minä menen sinne asioimaan kyseisen henkilön suomalaisen kanssa, mä en koe semmoista samaa, mitä tavallaan aikaisempi henkilö ulkomaalainen on kokenut. Sen sidoksissa siihen, miten itse tavallaan kohtelet ihmistä ja mitä sä hänelle annat ymmärtämään. Joo. Että mikä sun oma asenne siinä kyseisessä hetkessä? Joo, eli mä ainakin voisin sanoa sen vaan niin, että me ollaan ihmisiä toisillemme, me ollaan inhimillisiä myös, me tavallaan niin kuin meidän täytyy niin kuin ottaa huomioon kaikissa tilanteissa se, että siinä on aina kaksi osapuolta, siinä on aina kumpikin osapuoli ja miten suomeksi sanotaan, että niin metsä vastaa kuin sinne huudetaan. Eli kyllä siinä tietysti voi paljon tehdä, mutta totta kai aina on niitä hankalia tilanteita ja aina ei voi tehdä ihan niin kuin
niin kuin, että vaikka sä olisit kuinka ystävällinen jollekin ihmiselle, niin aina sä et saa kuitenkaan ihan sitä samaa takaisin, mutta joo, eikä täytyy vaan jatkaa sitä työtä. Joo, eikä sitä saa missään muualla maailmalla. Se just toimi niin, että niin. Se on miten tavallaan, se ihmisistä riippuu, että miten se jatkuu ja kehittyy. Niin. Meidän täytyy vaan yhdessä yrittää rakentaa koko ajan vaan vähän parempaa maailmaa, että vaikka vastoinkäymisiä tulee usein. Olkaa tosi paljon kiitoksia sulle haastattelusta ja sun ajasta. Meillä vierähti aika kauan aikaa. Kiitos paljon. Eipä kestä. Kiitos sulle.